κάτω σου μου ό,τι θα πεις. Πίστασε. Κάνω να κρύψω. Μούρθα. Είμαι μούρθαλα. Είναι τόσο εδώ. Οκ. Feels alive. Είσαι βαρμά. Αλλά εδώ σε το σύγκλωτα. Το όρμα πήρε βίλε ας. Θα στείλω αυτό. Αναδώστε το παλέ. Μίλιονα κάτσελια τόιστασες. Στο βάσει τάνε πάνε. Joo, μόνο. Αρκα νοπέστη σε σιέτα. Tää on nyt tämmönen ihan testi vaan, kokeillaan tota. Katsotaan, mulla on katsottu. Tosta nyt se tulee tähän kun... Se on siellä ylhä, tiedätkö? Mä 69 metriä ilmakkaassa. Näkyykö se uusi tota, se torni? Näkyy varmaan. Mä tulen toiselle puolelle. Nyt tullaan menossa tuonne kauppakeskusoteen. Tässä on distance 800, tuossa on korkeus 225. Tää on nyt taas. Nyt tullaan takaspäin. Katsotaan, että onko se siirrä kiinni sitten. 4-5 kilometriä. Eli ei mitään hätää. Ei, itestään takas. Mä teen nyt tän pöydän. Katsotaan, että tossa oli. Reitti sulle. Tuosta lähdet. Nyt jos olet tässä. Nyt tullaan alaspäin tuossa 108. Eikö siis on tuo keskimmäinen? Onko? Se on tuo reunimmäinen. Tää on mites tässä se näytti? Home. Tuo on kuollut. No, tää oli tämmönen testilento tuo YouTube. Tuossa on joku toinenkin linkki lukevaa. Landing. Pojat.